Mutta menen nyt tähän äänestämiseen. Se on aika tärkeä asia, eikä mikään leikkijuttu. Äänestämisen perusteena voi olla tietysti yksilökohtaisesti mikä tahansa. Protesti, näyttämisen halu herroille, mistä se pohjonen tuulee, tai mielikuva. Mutta mitä se tarkoittaa se äänestäminen? Jos minä äänestän sinua, se tarkoittaa, että minä puolestani annan omasta puolestani täyden valtakirjan sinulle hoitaa 4 vuotta kaikkia niitä asioita, joita eduskunnassa päätetään. Eikä vain sitä herrojen näpäyttämistä, vaan kaikkia niitä asioita ulkopolitiikasta lähtien, joita siellä vastaan tulee. Sitä tarkoittaa äänestäminen.